Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään 9 Kitsune GG, sortuu lähtölaukalle. Keulaan pyrkii 3 My Tambourine Man, pääsee johtopaikalle. 2 Morris tuntumassa ajaa toista rataa kurviin, kolmannella on 6 Flight Deck. Sijalla 4 seuraa 5 Jimbeto Joy, sen perässä 1 Cheap Thrills, sitten toista rataa etenevä 11 Furious Rain, seuraavana sisärataa 7 Älsbuusi Suusi, perässään 12 Pajas Face, ja kun takasuora aukeaa 2 Morris marssii kärkeen. 3 My Tambourine Man seuraa, 16.5 ensimmäinen väliaika Etain Royal Stayeriin Hotel Sorsanpesä lähtöön. 3 sisällä 5 Jimbeto Joy, 4 sisällä 1 Cheap Thrills, tämän vierellä toista rataa vailla vetoapo nyt 6 Flight Deck, sitä varjostaa 11 Furious Rain, 5. sisällä jatkaa 7 Älsbuusi Suusi ja tätä seuraa 12 Pajas Face. Furious Rain numero 11 kolmannelle ja samoin heittelee kolmannelle radalle 15 Global Beware. 10 Way to Go. Seuraavana toista rataa, kun Furious Rain kiertyy toiselle ja kierros täyteen ajassa 17.0. Kolmatta jatkaa kohti kärkeä 15 Global Beware, pääsee toiseen ulos. Näin kolmannessa ulkona 6 Flight Deck, 4 ulkona 10 Way to Go, 5 ulkona 8 Go Go Bet Sisu, 6 ulkona 14 Messiah, perässään 16 Spickleback Face. Sisärataa pitkin ravaa viimeisenä 13 Joseph Boko, juoksupaikka 7 sisällä, muista kaukana, tosi kaukana 9 Kitsune GG. 3100 metrin voimain koitos, Etain Royal Stayer takasuoralla, maili matkaa maaliin, veto töissä, 2 Morris, ohjastajanaan Juha Utala, 11 Furious Rain toisen radan veturina ja sen takana 15 Global Beware. Johtava seuraa 3 My Tambourine Man, My Tambourine Manin takana 5 Jimbeto Joy, tätä seuraa 1 Cheap Thrills, jonka vierellä kolmannessa ulkona taivaltaa 6 Flight Deck. Sitten toista rataa 10 Way to Go, jonka takaa kolmannen kiertoon 8 Go Go Bet Sisu, pitkää toisen radan letkaa, 2 viimeistä 14 Messiah, ruotsalaisvieras 16 Spickleback Face, toinen 1000 14.5. Spickleback Face lähtee kolmannelle radalle reissuun. 8 Go Go Bet Sisu kantaan, mutta matkaa kärkeen riittää. Kärjessä rinnakkain kinastelevat 2 Morris, 11 Furious Rain. Johtavan takana 3 My Tambourine Man ja toisessa ulkona vaanii 15 Global Beware. 4 kärki tekee muihin vähän rakoa. Kolmatta kirimäärä tietoisesti 8 Go Go Bet Sisu vetää perässään numeroa 16 Spickleback Face. Ja sitten Perttunen antaa kirimerkin numerolle 15 Global Beware, 5.500, 12.5. 2 Morris kestää, 11 Furious Rain antautuu ja johtavan kimppuun kiertyy 15 Global Beware. Kolmantena 3 My Tambourine Man, neljännelle 16 Spickleback Face, mutta kiinni korottava kärkeen riittää. Sitä on 30 metriä ja kyllä tämä kotimaan hevosten kamppailu on. Etain Royal Stayer maali suoralle, 15 Global Beware runnoo kärkeen. 2 Morris on urhea. Tulee selvästi toisena, sitten väliä ja muu joukko kamppailussa kolmosesta. Perttunen ja Global Beware, valjakko numero 15 voittoon. 14.5 viimeiset 500 metriä.